Mun nimi on Päivi Lentovaara-Sadek ja mä oon veripalvelussa tietojärjestelmän päällikkö. Veripalvelu kattaa koko Suomen verihuollon ihan kaikissa tilanteissa ja keskitetysti. Veripalvelussa työskentelee keskimäärin 530 työntekijää. Veripalvelu huolehtii siitä luovutetun veren keräämisestä, sen tutkimisesta ja sitten jakelusta sairaaloihin. Ja myöskin tehdään paljon erilaista tutkimustyötä. Aikaisemmin veripalvelussa esimerkiksi ohjeiden käsittely hoidettiin manuaalisesti. Kerättiin esimerkiksi allekirjoitukset käsin niihin ohjeisiin. Ja dokumentit oli tallennettuna meidän veripalvelun sellaiseen intranettiin. Ne oli siellä eri paikoissa, niitä oli vaikea löytää. Ja sama dokumentti oli voi tallentaa moneen eri paikkaan yhtä aikaa. M-Files tarjosi kattavan dokumenttien hallintajärjestelmän, jossa on kattavat työnkulut. Ja myöskin M-Files kehittää tätä tuotetta aktiivisesti, eikä siitä tietysti haittaa ole, että M-Files on suomalainen firma. Veripalvelussa M-Filesia käytetään kattavasti laadunhallintajärjestelmään, eli meillä on M-Filesissa riskit, havainnot ja muutokset, ja tietoturva, poikkeamat ja riskit on sinne kirjattu. Ja myöskin palaverimuistioita ja tämmöisiä rakenteisia kokouksia hallinnoidaan M-Filesissa. Mä toivon, että Aino tulee helpottaa mun työtä, vähentämään sellaista hukka-aikaa ja että mä voisin käyttää sitä laatimaan dokumentteja, suunnittelemaan erilaisia visuaalisia aineistoja, hakemaan laajasti tietoa ja suorittamaan erilaisia käännöstehtäviä. M-Files on vaikuttanut meidän työhön niin, että me ollaan voitu luopua paperisista ohjeista. Meidän dokumenttien tallennus on tullut paljon helpommaksi ja me voidaan linkittää asioita toisiin. Esimerkiksi riskeihin linkitetään havaintoja ja toisinpäin. M-Files on meille kriittinen järjestelmä. Tuollaisella lyhyelläkin käyttökatkolla on vaikutusta, koska meidän kaikki ohjeet, laadunhallintajärjestelmä, dokumentit ja esimerkiksi materiaalien vastaanottotarkastus suoritetaan M-Filesissa. M-Filesissa on meille parasta, että meidän ohjejärjestelmä on saatu sinne keskitetysti. Että siellä on lukukuittaukset, kaikki ohjeiden hallinta, ajantasaisuuden arvioinnit, muutosehdotukset, poistopyynnöt, kaikki ne löytyy M-Filesista.